Tervetuloa tänne Urbaanielämää kanavalle. Ja tänään meillä on vieraana Kaisa-Mari Hintikka. Tervetuloa. Kiitos. Olet työskennellyt Luterilaisen maailmanliitossa. Haluatko aluksi vähän meidän katsojille kertoa, mikä on Luterilainen maailmanliitto? Luterilainen maailmanliitto on melkein 150 luterilaisen kirkon kirkkoyhteisö, joka toimii melkein 100 maassa ja lähes kaikilla mantereilla. Ei nyt sentään napamantereilla, mutta muuten kuitenkin. Se on ollut olemassa jo vuodesta 1947 lähtien ja se tekee erilaista yhteistä teologista työtä, mutta se tekee myöskin esimerkiksi humanitaarista työtä ja kansainvälistä diakoniaa ja miettii yhdessä lähetystyökysymyksiä ja tekee vahvaa nuorisotyötä myös. Luterilaisuus syntyi 500 vuotta sitten Saksalla. Saksassa minkälaiset on nykyajan luterilaisen kirkon kasvot? Hyvä kysymys. Ne ei todellakaan ole ihan samannäköiset kuin oli 500 vuotta sitten. Ne on viimeisessä 100 vuodessa muuttunut tosi paljon. Meillä luterilaisuuden kasvot on tänään aika monenlaiset ja ne on aika erilaiset ympäri maailmaa. Ja oikeastaan aika paljon siihen vaikuttaa myöskin se semmoinen niin kuin se taustaympäristö, missä se luterilainen kirkko on kasvanut ja mihin se on juurensa asettanut. Olet piispana Espoon hiippakunnassa. No minkälaiset on luterilaisen kirkon kasvot siellä pääkaupunkiseudulla Espoossa? No Espoossa luterilaisen kirkon kasvot on aika moninaiset. Siellä on niinku herätysliikkeet, oikeastaan kaikkea mitä meidän kirkosta löytyy herätysliikkeet, ne löytyy Espoon hiippakunnasta ja sieltä löytyy hyvin monenlaisia ihmisiä. Ja siellä, varsinkin Espoon kaupungin niin se on muuttunut yhä kansainvälisemmäksi. Espoon kaupungin asukkaista yli 20% puhuu jotain muuta kieltä äidinkielellään kuin suomea, ruotsia tai saamea. Mutta ne ei tietysti kaikki ole luterilaisia, mutta se vaikuttaa kyllä siihen meidän luterilaisen kirkon toimintaankin siellä. Mutta se mikä minusta Espoon hiippakunnassa on hienoa, että vaikka siellä on niin kovin monenlaisia ihmisiä hiippakunnassa töissä ja vastuutehtävissä ja seurakuntalaisena, niin siellä on aina yritetty löytää sitä mikä meitä yhdistää ja keskittyä siihen. Ja sitä varten siellä on musta hirveän kiva olla töissä. Viimeisenä kysymyksenä me olemme täällä kirkon nuorten tulevaisuusseminaarissa Tampereella. Minkälaiset on kirkon kasvot 20 vuoden päästä, kun nämä nuoret ovat sitten aikuisuuden tilassa jo? No sillä perusteella, mitä mä oon tänään kuullut, niin ne on kyllä vastaanottavaiset Kristuksen kasvot. Aika monenlaiset, mutta semmoiset, jotka haluaa kutsua monenlaisia ihmisiä myös mukaan. Se on ihan hirveän tärkeää. Toisaalta nyt kun me mietitään täällä tulevaisuutta, niin aika vaikea meidän on sanoa, minkälainen kirkko tai tämä maailma edes on 20 vuoden. Sitä tärkeämpi, mitä vaikeampi sinne tulevaisuuteen on nähdä, niin sitä tärkeämpi siitä on keskustella yhdessä ja miettiä sitä yhdessä. Kiitos ajastanne. Kiitos. Sitten pointti.